kaatu Ranska jäi sydänpäätä tassun alle. Mikä täällä on nyt fiilikset? Huikeet on fiilikset, kun on kaksi isoa maata kaadettu putkeen. Tästä on suunta vaan, että nyt vaan pitää vielä kovempaa, että seuraava peli on tärkeä, että päästään sen kahdeksan maata johtoon. Espanjan pelin jälkeen totta kai tästäkin pelistä odotettiin aika tiukkaa, mutta odotitko itse tällaista thrilleriä? En ihan tällaista, olisin ottanut tuon vähän alkuun paremmin mukaan, sitä kautta johdettaisiin peliä, pystyttäisiin jossain vaiheessa tekemään se kaula siihen, ettei tulisi näin tiukkaan peliä. Voitto on voitto, mä pidän tästä. Katsomassa oli tänään ennätysmäärä yleisöä, yli 7000, lähes 7000 katsoja ja silmäparia. Miten tämä vaikutti itse sun omaan peliin ja kentällä kommunikointiin? No vaikuttaa silleen, että kun tuli hyviä suorituksia joukkueella, niin yleisö tuli mukaan ja sitä katsoitiin joukkueelle hyvä henki päälle, kun hän otti vaiheessa. Ja ei se kommunikointi vaikutti silleen, että ei väliin kuule, mitä toi meidän valmentaja huutaa siellä, kuka valmentajista tai pelaajistakaan välillä. Mutta kyllä mistä aina saada jotenkin se toistemme tietoa, mitä sanottaa meillä. Huomenna 18.30 jäähallilla. Mikä fiilis siitä? Saatte jatkaa täällä pelaamista. Hyvä fiilis on ja nyt pitää vielä hoitaa ne voitot kotiin, että pystytään pelaamaan loputkin pelit täällä.